3, 2, 1. Aja. Sikari oikealta. 50. Vasen loiva. 30. Lyhyt. Oikee. Eri. 30. Pitkä. Vasen nopee. Aukee. Yli nypyyn. 50. Lyhyt. Oikee loiva. 30. Narru. Vasen eri. 30. Pitkä. Oikee nopee. Kirra lopussa. Sisältä. Niukas. 60. Pitkä, vasen K, pomppu. Jatkuu, 70. Tosi pitkä, vasen K, 70. Oikee K, kirraa, pitkä, 70. Oikee loiva. Jarru, 60. Sikaani vasemmalta, 60. Oikee täys, jatkuu, 80. Oikee K, sisältä, 70. Vasen nopee, 30. Vasen 90, 30. Oikee 90, 30. Vasen K, heti. Oikee eri, 30. Vasen hidas, liukas, 30. Oikee 90, jatkuu. Oikee nopee, 60. Pitkä, vasen nopee, liukas. Oikee 90, 30, tosi pitkä. Vasen täys, 40. Pitkä, oikee täys, kirraa, jarru, pomppu, 40. Sikaani vasemmalta, 30, oikee 90. Vasen 90, 30, vasen 90, pidä heti. Oikee 90, heti, vasen K. Oikee 90, heti, vasen K. Jatkuu, lyhyt, vasen loiva, 50, huomio, oikee täys. Kirra eriks, heti, vasen 90, ahdas, 40, soralle, vasen 90, 60. Vasen K, sisältä, heti, oikee nopee, kirraa, pitkä. Nyppy, 140. Vasen täys, 70. Huomio, vasen loiva, jatkuu, 60. Vasen 90, sisältä, 50. Pitkä, vasen loiva. Jarru, 40. Lyhyt, oikein nopee, jatkuu, oikein 90. Leikkaa, 80. Oikein loiva, sisältä, 40. Vasen loiva, kirraa, pidä, 30, oikee K, sisältä, heti, vasen eri, kirraa, vasen K, sisältä, 100. Lyhyt, vasen 90, 30, oikee 90, heti, vasen täys, 160. Oikee eri, kirraa, sumppu, heti, vasen K, 120. Oikee eri, sumppu, jatkuu, oikee K, sumppu, heti, vasen eri, 250. Huomio, nyppy, pitkä, oikee eri, pomppu, jarru, 70. Vasen serpo, kirraa, ahdas, 40, oikee täys, 30. Vasen 90, heti, oikee nopee, jatkuu, oikee loiva. Heti, pitkä, vasen täys, nyppy, oikee täys, 80. Vasen eri, kirraa, sisältä, heti, oikee eri, 150. Jarru, nyppy, 30, vasen nopee, sumppu, heti, oikee täys, 160. Tunneli, jarru, lyhyt, oikee nopee, kirraa, oikee serpo, 200. Jarru, oikee täys, sumppu, nyppy, oikee eri, kirraa, sisältä, heti, vasen nopee, 40, lyhyt, oikee K, leikkaa, 60. Vasen K, kirraa, heti, oikee K, leikkaa, nyppy. Vasen K, kirraa, 50, oikee eri, leikkaa, jatkuu, nyppy.
Oikein loiva. Leikkaa. Jarru 30. Vasen nopee. 30. Oikein nopee. Leikkaa. 80. Vasen täys. 100. Vasen nopee. Kirraa. Vasen hitaas. Nyppy. Oikein eri. 80. Oikee eri, leikkaa, pidä, vasen K, 40. Lyhyt, oikee eri, leikkaa, 30, lyhyt, vasen K, 40. Oikee K, leikkaa, heti, vasen K, oikee täys, leikkaa, heti, vasen täys, 100. Oikee nopee, kirraa, heti, vasen K, jatkuu, vasen nopee, 30. Lyhyt, oikee eri, leikkaa. Jatkuu, oikee täys, sisältä, heti, pitkä, vasen K, oikee eri, älä, jatkuu. Oikee loiva, sisältä, sumppu, jarru, nyppy, 50. Oikee hidas, kirraa, 30, vasen eri, jatkuu, vasen eri, aukee, pidä, 30. Pitkä, oikee eri. Vasen K, leikkaa, sumppu, heti, oikee täys, kirraa, oikee eri, sisältä. Maali!